Tällä kertaa on testissä suklaakaurajuoma. Ja tossa on puuron allen kuva. Ennen se puuron alle oli erinäköinen. Ja ei kun vaan maistamaan tätä suklaakaurajuomaa. Ja tämä maksoi 2 € ja 10 senttiä. Ja sitten tuosta pois. Mites tämä nyt meneekään? Oi. Nyt pikkusen läikähti. No, ei se haittaa. Vähän läikähti. Joo. Kuten arvelinkin, niin tämä maistuu 5/5, koska mä tykkään suklaasta. Juu, tämä video olikin tässä. Moikka!